Tervehdys, arvoisat katsojat. Huomiseksi on kovasti toivottu perjantai-höpinöitä ja ehkä se sitten täytyy perjantai-höpinät huomenna. Huomenna ehkä ottaa taas käsittelyyn. Täytyisi puhelin laittaa latinkiin, jos on murheita ihmisten sydämellä, niin voimme niitä läpi käydä. Jos mä huomenna aloitan tuon lähetyksen, niin se alkaa kyllä hieman aikaisemmin, 9:30. Mä ajattelin, että pari tuntia vaan, jos mä aloitan sen huomenna. Mä en kyllä 5 tuntia vedä niin kuin viimeksi. Se alkaa olla vähän rasite, että juontajakin kuukahtaa kesken lähetyksen. Mutta joo, nyt on torstai ja huomenna on perjantai, niin katsotaan, jos huomenna alkaa kanavalla, niin 8:30 aikaan. En kyllä sata varmasti lupaa, mutta koitetaan nyt, kun paljon on kysytty ja pyydetty, niin kai se täytyy uhrautua sitten. Mutta huomenna näemme tämän.